Meskanen, olkaa hyvä. Päivää. Päivää. Mitäs te esitätte? Omia sävelmiä. Olen, jaa, ehkä pieni esittely on paikallaan. Olen Heimo Meskanen, Keravalta. Ja minun lauluni, koko tuotantoni on tavallaan toistaiseksi ollut ihan pöytä, laatikko, tuotantoa. Olen säveltellyt jo toistakymmentä vuotta. Materiaalia on valtavat inkat. Ja haluaisin päästä julkisuuteen näillä lauluilla. Minun esikuviani ovat kaksi seuraavaa, Hector ja Juise. Heillä nimenomaan tämä tekstipuoli minua on kiinnostanut ja kiihtunut. Etenkin Hectorilla on ainakin hyvin paljon samankaltaisuutta minun tuotantooni nähden, koska hän paljon lapsuudestaan, joka on 50-luvun vallillaan, kertoo minun taas 40-50-luvujen taitteen Keravaan. No niin. Ja suurin osa tuotannostani onkin juuri omista kivoista kavereista ja leikkiympäristöstä. Hyvä. Pelipaikoista. Hyvä. Ehkä laulan yhden. Joo. Sointupuolta en ole vielä katsellut kovasti, että täällä saattaa olla vasemmassa kädessä vaikeuksia. No niin, sitten jos. Ensimmäisen numeron nimi on Ilpo. Hän oli yksi, asui meillä yläkerrassa. Siinä oli kolmikerroksinen. Selvä. Meidän talossa oli paljon kivoja kaveruksia. Oli ihana, kun oli samanikäisiä poikia sekä tyttöjäkin on. Jonhan ei tytöistä me välitetty, koska lauluni tämä sijoittuu sinne 11-12 ikään. Silloinhan ei niin paljon vielä tytöistä välitetty. Pojat Ilpon kanssa ja muidenkin kanssa talvisin laskimme kelkkamäestä. Kuulkathan ne oikeastaan siihen aikaan oli. Ei saatu rattikelkoja. Kiitos. Sitten on Kleevistä. Ehkä riittää. No, minun sen kuitenkin. Seuraava kyky, olkaa hyvä. Muistatko mahdollisesti, olin täällä jokunen aika sitten esittämässä erään pöytälaatikkosävellykseni ja sanoitukseni
Häkäuhokeija, joka kertoo 50-luvun keravan lapsuusajoista. Niin. Minulla on myöhemmältä ajalta myöskin tämmöistä hyvää keikkamateriaalia. Minähän olen hyvin paljon kuunnellut Huisea, Hectoria ja Sydeniusta ja myöskin Merikantoa ja sitten Rydmania, niin, joita olen mielestäni en varastanut vaikutteita, mutta saanut aika paljon. Ajatusmaailma on sama, ehken. Haluaisin, minähän olen poikamies, minulla on aikaa sävelellä. Ei ole semmoista haittaa, että ei ehtisi. Sormus minulla on, mutta se on kihlasormus. Ja niin. Tämä on päättynyt surullisesti eroon jo 10 vuosia sitten. Oikeastaan seuraava laulu, jonka haluaisin tässä näytemateriaaliksi teille esittää, kertookin tästä surullisesta kihlajaistapauksesta. Olkaa hyvä. Kiitos. Vasemmassa kädessä voi tulla vielä, kuten viimeksikin, en ole ehtinyt soinuttamaan sillä lailla, että jos sinä niin, että toivottavasti kiinnitä kamalasti huomiota siihen. Oikea perä.
Se oli hirveetä. Kiitos. Ollaanko jotain vielä? Ei kyllä, tää riittää. Seuraava kyky, Heimo Meskanen. Taas. Heippa. Hei. Muistaaks te, kun me viimeksi esiinnyin tässä, niin oli se laulu siitä mun yhdestä morsiamista. Hän haki sormuksen muuten asiasta toiseen viime viikolla pois. Kaikkien näiden vuosien jälkeen, kun hän kustan sinne aikoinaan silloin, kun mä olin opiskelija. Mm. Se oli ihme laulu se, mutta vielä ehkä ihmeellisempi on tämä nyt, tämä uusi. Mm-hmm. Tämä on tosi juttu, mutta sitä on vaikea uskoa, se on niin uskomaton. Mutta tämä on tosi. Tämä kertoo Raili Jalkasesta, jolle lähettäisinkin terveisiä kyllä sitten. Selvä. Jos tulette hänet näkemään. Olkaa hyvä. Vasen käsi on taas pikkusen, ei ole vielä valmis tässä. Tämä on niin uusi juttu. Mm. Olen unessa useasti. Sinun kanssasi Raili Jalkanen. Ollut erilaisissa yhteyksissä. Unielämässä näet rakastanut sinua. Olen valtavan paljon. Hän on mahtava peräsin ja pulloja purjeet. Toinen rinta on pikkaisen. Nyt kerron hassun sattuman. Hänen kanssaan siis unessa paljonkin pyöriskellyt on tullut. Mutta ne ei ole ollut seksuaaliunia, vaan kotiportilta kouluun asti olen saatellut Raili Jalkanen. Jaha. Se ei ole kiva. Kiitos. Tämä oli oikein vaikuttava. Nyt mä laulaisin vielä sitten yhdestä ensiosta. Se on Meijeristä tuota. Katso. Joo. Ehkä tää kuitenkin riittää. Tällä kertaa, joo. No. Otetaan sitten yhteyttä, jos... Te ette ottanut viimeksi yhteyttä. Joo, mä meinin ollut vähän, ei ois ihan semmoista löytynyt tilausta, mihin olisi sit just tää sopinut, tää teidän numero, mutta että toivotaan, että... No osoitteet on ihan... Kaikki on tallessa, että... Hei. Hei ja kiitos. Jaha, seuraava kyky, selviäsanoittaja Heimo Meskanen, olkaapa hyvä. Ai jaha, päivä. Te olettekin ollut täällä aikaisemmin. Olen kahteen kertaan. On ollut mukavia. Käyntejä. Täytyy myöntää. Keikkaa ei ole tullut kyllä vielä tätä kautta, mutta uskoisin, että nyt minulla on niin hyvä numero, että tämän jälkeen keikkaa ropisee kyllä. Niin tämän laulun nimi on, että voiko rusinoita koskaan syödä liikaa. Siis voiko rusinoita koskaan syödä liikaa. Jos minä vedän sen tässä. No, kuunnellaan.
Niin paljon olen nähnyt oksennusta ikinä. Ja tämmönen. Euroviisuun tai johonkin. Päivää. Päivää. Minä taas. Varmasti muistatte minut entuudestaan. Minähän olen paljon esittänyt täällä omia sävellyksiäni ja sanotuksiani, jotta taisi keikkoja. Ja nyt ajattelin esittää teille tämän tuoreimman juttuni, joka on mielestäni hitsin kova. Jaha. No, antaa mennä nyt sitten. No, musiikkiesityksen. Mulla on tässä pikkusen muistiinpanoa, kun tää on aivan uusi juttu. Vasen käsi mulla ei ole vielä mukana, mutta jos keikkaa tulee, niin se on helppo sitten laittaa tähän. Mä menen nyt vielä se. Laulun nimi on Barrikaadien yksinäinen. Mä taas barrikaadilla seison. Tää kysyt, onko viihtyisää. Mä taas barrikaadilla seison. Ja vastaan sulle, ei oo viihtyisää. Toverit, toverit, minne jäitte te nyt, kun teitä tarvitseisin? Täällä yksin joutun mä olla. Tulkaa tänne. Pyhä iskumme on viha voittamaton, siis vasen yksin.
vastaan sulle silloin. Kyllä polle poissa on. Mä taas barrikaanilla seison. Kysyt, onko viitisä? Vastaan sulle silloin, että voisit tulla tänne yhteisrintamaan. Yhteisrintamaan, toveri, toveri, tule tänne. Täällä on niin yksinäinen olla, etkä voisi kirjettä lähettää. Mulla banderooli valmiina sulle, kirjoitettuna jo on täällä. Jos taas voisit tulla tänne, niin mä olisin niin onnellinen. Myöskin naistoverit kelpaavat, mutta mielellään kuvan kanssa. Ihan kuvalla, koska täytyy päästä valkkaamaan. Kuka kaikki tulkaa tänne, mä olen hirviän yksinäinen mies. Olen yksin minulla barrikaanin päällä, sekä polle poissa on. Että sillä lailla. Niin, mielestäni se on tänä päivänä justiin tärkeää, kun ajattelee niinkin monta säveltäjää, kun aikoinaan 60-luvulla justiin näitä, alettiin tehdä näitä lauluja, niin mistä leipä nyt? Niin, no täytyy enää... nyt niin. Sanoa, että nämä barrikaanilaulut on ehkä vähän myöhässä. Tässä nyt on jo muurit murtuneet ja kaikki. No, minä tulen taas sitten. Ottakaa nyt tämä teksti kuitenkin, koska ei se huono ole. Kiitos. Näkemiin. Näkemiin. Mä tulen taas.